Nick Leeson kieltäytyi ostamasta. Hän ei kyennyt myymään. Hänen avoin johdannaispositionsa tikitti 10 miljoonien puntien tappioita indeksin värähdellessä. Edellisen päivän päätteeksi Leeson oli joutunut pyytämään Lontoosta 30 miljoonaa Yhdysvaltain dollaria lähetettäväksi Singaporen pörssille tappiolla olevien johdannaissopimusten vakuusmarginaaliksi. Hän joutuisi pyytämään paljon lisää. Englantilaisen Beringspankin pientä johdannaisyksikköä Singaporessa vetävä Leeson päätti pelata. Sitä hän oli tehnyt jo pitkään ja kaiken aikaa kovenevin panoksin. Hänen salainen positionsa Nikkei-indeksifutuureissa oli kasvanut jo niin suureksi, että hänellä ei ollut hyviä vaihtoehtoja. Hänen täytyi yrittää saada Nikkei-indeksi nousuun ja tappiot katettua, tai kaikki kaatuisi. Kuuntelet Kauppalehden True Crime-podcastia, jossa pureudutaan maailman suurimpien talousrikosten tekijöihin ja taustoihin. Kirjoittajana Karo Hämäläinen, lukijana Antti Jaakola. Kuuntele tarinoita tosielämän ahneudesta Kauppalehden podcast-osiossa.